Tervehdys taas siellä YouTube takana, se olisi Hanktakin täällä. Tänään me jatketaan Geometry Dash tasoja. En ajatellut sitä 3 pelin keskiviikkoa, koska kukaan ei saatana asuiko on kertonut mulle mitään peliä, mitä pelaisi. No ihan sama. Tiedätte? Hei juttu. Minä pelaan kahta tasoa. On Geometry Dash. Sellainen taso, jota kannattaa yrittää, ja sellainen taso, jota ei edes kannata yrittää, koska ette tietenkään tule läpäisemään sitä. No ja sama. No, me mennään Skyfalliin. Ja tiedättehän, että mä oon ihan paska. Tässä pelissä. Ai niin. Ja kannattaa sitten epota sitä Demon Level, jos on joku osaltanut Demon Master. Tää on vitu hyvä biisi. Ei vittu, minä kuolin. Näin pelaaminen on ihan saatana vaikeaa. Käsi puutu jo. Kun tässä näin makailee. Ei mun käteni. Mun käteni makailee tässä näin. Ja minä osaa pelata. On näin. Lepoaminen on ihan vitun vaikeeta. Ja tää on ainoa paikka, missä on hyvä kuvata tätä. Ja sama on myös paskin. Nyt mä pääsin tänne nää. Taas. Mä en aio läpäistä tätä taso. Minulta ei kysytty. Tai sitten ne. 3 sekunnin päässä mä tuun kuolemaan. 1, 2, 3. No ei sitten kuollutko. Fuck you. Miksi sinä vittuilet minulle, peli? Tää biisi on myös se luotteessa pelissä nimeltä Age of War. Glorious Morning. No niin, nyt mä pääsin taas tänne. Mitä? Minä painoin siinä. Näitte ihan selvästi. Tai ei tästä taida nähdä yhtä mitään. No ainakin oli aika loppusuoralla. Täällä ainakin oli loppu.
Eiks mä aina näen noissa koissa hakaristin? Oi! Joitapasin tämän tason. Sitten on vielä aika näyttää se, jota ei kannata yrittää. Ai saa. Chaos Impact. Fuck you, Chaos Impact. Fuck you, too. Why you do this game? Mä en painanut siinä yhtään mitään. No mä painasin jo. Mä painasin sinne kahteen jotain. Oi vittu. Ei kannata yrittääkään tätä tasoa. Paitsi jos on joku Demon Maisteri. No perhana. Vielä yksi yritys, niin sitten mä opetan. Ja nyt sä et kuole mihinkään. No se kuuluu johonkin. No, tämä video taas on aika paska. No ihan sama. Kiitoksia kun katsoitte. Se olisi moro!